Toivotaan, että tämä striimi tällä kertaa vaikka toimisikin. Meidän se ei ole aina ollut ihan toiminnassa toi striimi. Toivotaan, että se toimii nyt ja... No, kokeillaan. Korjaamolle uusitaan tuo. No mitä hajua, että toimiks tää? Nälkä on ikuinen. Välillä sitä ei tunne, mutta aina se on. Jos traktorilla vielä, niin traktorilla tuossa kohta kerrosta ympäri tai jotain muuta vastaava buki, mikä on ihan huitunut. Vähän kaljaa mukaan. Sitten pari palettia mukaan. Niin sehän on melkein siinä. Korjaamme tosiaan, niin saadaan siihen toi
se vitun skini sulle. Sitten on valmiista siinä kanavissa lukee huulikana ja muuta oikeastaan. Pitäis vähän muokata jossain vaiheessa, vaan sitten lisää jotain kivaa. Ei jaksa itse työstä. Saatana kiinni.
saapa. Kato, toisen puolen Fenderi. Vittu ihan niinku... Just äsken olisin veikannut just niinku. Tää auto on ihan romuun, kun päästää perille sinne. Tuli vähän sellainen juttu mieleen, että pitää kai tässä olla kodottanut päivä. Ai vittu, tää on Thank you.
jos ymmärrä, miten tuo auto seilailee, vittu. Mikä vie? Thank you.
Jes. Vittu, jos tässä olisi ollut vielä se, että se syntyy kirkon. Niin sinne kylään, sinne kirkon. Niin vittu, että kaikki on hiljaa. Me voidaan ajaa, että Amerikan valta sinne. Ja sitten me voidaan seuraavaksi käydä hakemassa se satsuma sieltä. Tuolla. Sillä vitun rekalla. Thank you.
jaksa kattoa sun naamaas. Ja se läs vittu ollutkin. Ai niin.